Let me see it. Tantra kysyöt. Ruudiparu.
Die fucking hype ass shit. Tää on trukka sieltä. Syötiin jo tohon vaiheessa. Tuotetaan myös. Tästä laut. Facebook. Joo, alas vaan äkkiä. Pumma 8 läpi tuosta kohdalla. Samaa. Kuoli. Mutta sä entäs toi kaksi kanun. Mä oon sen. Kaikki interrupta. Tai siis. Ei tästä. Kolme interrupterit. Joo. Tota sentu toi bossi sitten sun kuulemme. Ei. Mä otan sit tulo enemmän varmaan. Joo. Jatkaa saan taas. Mä oon parkkaadia. Kumpi laatu? Tuli pikku CD-testa. Tää ottaa äkkyten. Niin. Mä natain. Ruidit. Pumrahta aika. Koko.
Mä oon niin Kanula parit auttaa, mutta on ruidit. Pes 2. 5 sekuntia. Alas. Alas tulee alas. Tekä bunkra hengissä. Ärit on. Jep. Kuka tahansa tarvii apua? Mikä kyllä? Älkää nyt kuolta. Ei tos vittu nää yhtä. Raps, vittu! Mennään näin. Mä heitän TV. 4%. TV. Heti hänkyllä. Kaikki lukee vaan. Kaikki hänkä vaan. Mitä ei tässä? Tosi pori henkilö. Mene. Yes! Kädet puutu. Kädet tärisee.